Sellainen ajatus, mikä on auttanut mua tosi paljon, varsinkin elämän kriisikohdissa ja vaikeissa kohdissa, jossa on ulkosta tai sisäistä kaaosta, on se, että riittää, Eevi, että sä elät yhden aallon kerrallaan. Koska mun mieli on todellakin halunnut ja koittanut hallita koko hiton merenkäyntiä. Se haluaisi tietää jo vuoden, 2, 5 vuoden päähän. Ja sillä mä oon aina uuvuttanut kyllä itteni ja saan pääni vaan solmuun, koska ne asiat on out of my control. Se taas on auttanut mua enempi rentoutua siihen kyseiseen aaltoon, mikä on just nyt päällä. Jos mä suostun siihen, että mun ei tarvitse tietää nyt mitään muuta kuin tää, missä mä nyt oon, tämä aalto. Sitten sieltä tulee joku uusi aalto, ja se voi olla mulle myös yllätyksellinen. Mun ei tarvitse sitä etukäteen koittaa kikkailla. Ne pitää huolen itsestään. Se on varmaa. Siihen mä voin ainakin luottaa. Miten mä suostun olemaan sen kanssa, mitä tapahtuu just nyt, ja säilyttää avoimen mielen ja sydämen silleen, että se mitä tulee seuraavaksi, sen aika on sitten.